Moi kaikille, mä oon Outi. Ja mä oon Tinja, ja me tultiin tuolta Nokian vasemmistosta kysyyn täältä vähän päiväkotilaisilta, että millainen meininki. Mennään vähän esittelyä, mikä sun nimi on? Elena. Titta. Kaapo. Felix. Mitäs teille kuuluu? Hyvä. Kaikille kuuluu hyvää. Onko tämä teidän mielestä kiva päiväkoti? Joo. Kaikki tykkää käydä täällä päiväkotia. Onko teillä täällä jotain lempijuttuja tai lempihoitotätejä? Joo. Löytyy? Joo. Onko lempihoitotätiä pojilla, että voitte mainita vaikka jonkun nimen sieltä? No, ei ihan ole. Ei ihan löydy? Johannes. Minkälaisia leikkejä te leikitte täällä? Jos Felix kertoo ensin. Mä äsken pelattiin sitä labyrinttipeliä. No, ihan kivoja. Mitäs tytöt? Kaikkia kivoja. Kaikkia. Onko teillä esimerkiksi jotain lempiulkoleikkiä? Onko teillä semmoista, mitä kaikki tykkäätte pelata? En oikein tiedä. En mä tiedä. Ei. Ei tuu mieleen. Mitäs te olette askarrellut täällä, kun me kiivettiin näitä portaita, niin tuolla oli ihania semmosia syksyn puita tehty. No, mitäs muuta te olette tehnyt? Mä en oo ainakaan piskannut. No, ollaan niin tehty käsinukkeja. Oho. En muista enempää. Ja muita sen semmoista kivoja juttuja. Kivoja juttuja? En mä enää muista. Onko teillä täällä päiväkodissa kivaa ruokaa ja hyvää ruokaa? Joo. Mikä se on se lempiruoka? Mä tiiän äänesikin. Katsikin. Siis tämmöis. Teidän ruokaa. Oda. Mikä sulla on? No, musta makkara ja perunamuusi. Oi, se onkin hyvä. Mikä sun tyttöjen lempiruoka? Siskon makkarakeitto. Siskon makkarakeitto on ollut suosittua. Joo, se on hyvä. Onko teillä kavereita täällä? On. Ketäs kavereita sulla on? No, on Joel ja Tomas ja sitten välillä Oskari. Joo. Ja Topi. Mitäs Felix? En tiedä. Ei tietoa. Ainakin Tiituolissa Titta ja se kaikkia kivoja kavereita. Kivoja kavereita löytyy. Elena, Alissa ja Tiitu ja toi. Mä en muista enää sen. Joo, mä tiedän yhden sun kaveri, Vivian. Noni, kaikilta löytyy kumminkin kavereita, se on hieno juttu. Oletteko te kavereita keskenänne? Joo. Joo. Noni, hyvä. Siinä ne varmaan, tässä varmaan nämä meidän kysymykset. Oli, haluaisitteko te meille esittää jotain? Joo. Saatte esittää jo kysymyksiä tai sitten jonkun esityksen, jos on joku mielessä. Onko teillä mitään laulua, mitä te olette täällä Eskarissa harjoitellut? Joo. Mikä laulu olisi? Havupuu ja lehtipuu. Joo. Havupuu ja lehtipuu. Osaako pojatkin laulaa havupuu ja lehtipuu? Mä en muista. Et muista. No, tytöthän vois siitä sitten meille päräyttää. Voitte siihen oikein mikkiin laulaa. Laskenko kolmeen, niin sitten voitte aloittaa. Okei. 1, 2, 3. Metsässä elävät havupuu ja lehtipuu. Siellä ne seisovat aivan suuriksi kasvavat. Havupuu ja lehtipuu, polvia koittavat, ilman tavoittaa. Tuulessa huijojuvat, havupuu ja lehtipuu, oksatkin heiluvat,
ylös alas vaan, vanhoina kuihtuvat. Havupuu ja lehtipuu, maahan ne katuvat, aivan päällekkäin. Mäkin meinasin mennä. No niin, hyvä. Hienoa. Kiitos. Me kiitetään meidän tosi hyviä haastateltavia meidän puolesta. Paljon kiitoksia. Tosi hienosti vastasitte kaikkiin meidän kysymyksiin. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Kyllä lapsilla näytti asiat olevan hyvin. Kyllä Nokian laadukas päivähoito kantaa vielä kauas.